On kesäkuu ja juhannuksen alusviikko. Hilla kukkii kinoksina soilla. Kävelen rauhassa ongelle. Yö käy viileänä. Istahan Pikkulammen rantaan, petäjää vasten, nauttien hetkestä. Viileä kesäyö, utunen lampi nousevassa auringossa. Muistelen majava kevättä. Talven jo taittuessa maaliskuulle aloin majavan pyyntimielessä seurailemaan kevään etenemistä purolla, jossa majavaa oli tarkoitus pyytää. Olin edellisen kevään jo seuraillut majavan touhuja siellä ja tutustunut sen käyttäytymiseen uutena lajina ja riistana minulle. Tämän ensimmäisen reissun kävin maaliskuun 10. päivänä. Tältä näyttää 10. päivä maaliskuuta täällä majava purolla. Tuossa on, jos näkyy mistä hiihin, niin hiihin patoa pitkin yli toiselle puolelle. Reikiä on siellä täällä luultavasti koko talven ollut. Tässä menee varsinainen puro. Puron pohja tuonne suoraan jatkaa. Lunta on vielä. No niin, nyt on menossa uudestaan taas tarkistamaan mitä majavapurolle kuuluu. Siitä on reilu 2 viikkoa aikaa kun kävin sen ensimmäisen reissun ja oli syvä keli hiihelle. Nyt on hyvä hanki kantosuksille ja tässä on ollut päivätolokulla lämpimiä kelejä ja vesisatteita ja näyttää, että on muutkin purot sieltä täältä jo vähän puhennut. Niin hiihin Hangenselässä toiselle reissulle 27. maaliskuuta. Yksin sai kulkija olla aamuyöisellä aaposulla sivakojen. Täällä on tämmöisiä romahuksia tapahtunut jo useita ja pikkureikkiä on lisännyt tänne. Niin tästä ei enää pitkään mene, niin alkaa olla senssit hyvät, kun on niin paljon reikiä. Varmaan tulevat pian jäälle. Ei vielä ainakaan ole näkynyt yhtään pinnalla käyntiä tässä. Näillä reisuilla aloin epäillä, että ovatko majavat jättäneet nyt lopulta tämän vanhan paikan, kun ei mitään kulkeusinmerkkejä vieläkään, ja pato alas melkoisesti vajonnut. Näissä mietteissä hiihtelin purolta pois. Ei soinut teeri soilla, vaikka aamu oli komia keväänä. Edellisellä reissulla olin tullut puroa pari kilometriä alaspäin, ehtien majavien uutta paikkaa. Syksyltä oli tieto, olivat tehneet pavon lähelle alempana olevaa järveä. En kuitenkaan vielä silloin niihin törmännyt ja nyt päätin jatkaa siitä alaspäin, niin viimeksi olin kerinnyt. Heti pian törmäsin siellä hyviin merkkeihin. Tuoreita kantoja tutki lumen alta ja isoja haapoja oli kaajeltu. Nämä oli edellisen loppukesän ja syksyn aikuisia urakoita. Vesän löytyessä tuli varmuus, että tähän ovat asettuneet. Siitähän ne löytyi sitten tuoreet syönnöksetkin ja vanhempiakin oli jo peittynyt osittain lumen alle. Siinä on melkoinen työmaa. Ihan tuoreetta. Vähän joka paikasta on jyrsitty. No joo, on täällä koivua ja haapaa. Siinä on haapanuri ja siellä on koivua syöty. Tyytyväisenä paikan löytymistä hiihtelin jälleen autoa kohti. Majavat oli paikkaa vaihtaneet varmasti ruoan puutteen vuoksi, kun vanhalta paikalta oli jo lähes kaikki ruokapuut syöty ja lahonneet pystyyn. Paikka on kuulemma varmaan 10 vuotta vanha, joten on ne siellä kerinneet tolskaamaan.
25. huhtikuuta tuli lopulta pyyntimielessä kyttäämään. Olin suunnitellut, että jos hanki kestää kävellä, niin koitan hiipiä tänne syönnöspaikalle vaan. Tämä ei ihan kestä kävelyä ja suksilla on niin paha ääni, että nyt hiljoitelle kierrän vain tuulen paremmalle puolelle ja asetun sitten siihen passiin oottelemaan, tulisiko se syö. On vähän se yli 4 kello aamulla. Tässä on hyvästi aikaa tätä aamun rauhallisia tunteja. Tuolla on tuommoisen 20 metrin päässä tämä kaikista tuorein syönnöspaikka. Siinä on nytkin tuoreeltaan kaajettu koivu tuossa. Aajun kanssa ei pitäisi tulla mitään ongelmia. Tuuli käypi tuolta vasten suoraan. Nyt vain odotetaan, että tuleeko siihen syömään vettä. Majavat olivat liikkeellä, mutta eivät nousseet tähän kohtaan. Olin puromutkan sisässä ja mutka kiersi selän takaa. Tuossa takana 7-8 metrin päässä majavat puljesi hangen alla sulassa. Äänet kuului hyvin hangen läpi. Kuului olevan ruokapuita jyrsittävänä narskesta päätellen. 3 tuntia malton istuskella. Kaikkia 5 oli käytössä tämmöistä ruokailupaikkaa, johon tuli vain luola suoraan jään alta. Suuntasin taas paluumatkalle ja poikkesin reitin varrelle tulille, pienen Suolamen rantaan, jonka laakkia painava lumen alta paljasti. Vuosi sitten nämä suot oli jo täysin sulaneet. Nyt samaan aikaan on 60 senttiä lunta. Kevät on venynyt paljon pitemmälle. Kuivat nuotiotarpeet löytyi läheltä. Siinä oli mukava paikka tulistella. Täällä ei kiire saa eräänkävijää riepotella. On tilaa ajatuksille. Muistelin viime kevättä täällä. Silloin olisi ollut muutama hyvä paikka. Tässä edellisvuoden poikani söi kaikessa rauhassa matalassa veessä. Vaikuttaa viime kesän poikalta. Aika pienen näköinen on. Olin silloin, niin kuin jo kerroin, enemmän tutustumis- ja seuraamismielessä kulkenut purolla. Tyydyin seuraamaan touhua ja tämän kevään tarkoitus mulla oli seurata Majavapurolla kevään etenemistä jo hyvissä ajoin, selvittääkseni milloin alkavat kulkevan pinnalla ja kuinka rohkeasti, mutta oppi jäi tältäkin keväältä saamatta, majavien jätettyä tietämättäni vanhan paikan. Viime keväänä, kun löysin näiltä seuvuin toistaiseksi 3 paikkaa, oli niille jo pinnalla synti täydessä vauhdissa. Joo, ei näkynyt majavia tälle aamua, mutta kuulu kyllä. Ne tosiaan siellä hangen alla, missä on sulaa jää, niin siellä pulikoivat. Siinä mahtoi olla jonkunnäköinen ruokapaikka niillä kinoksen sisässä. Tulin yöksi purolle huhtikuun 27. päivä. Tässä laittelin yöksi asentopaikan valmiiksi. Nyt kerkkiä käydä
pari-kolme tuntia niin pimiä tulee. Tuossa purolla katsomassa, että nouseeko se majava tälle näytille. Saa nähdä riittääkö puut yökin. 3 tuntia pitäisi ainakin saada tulia pitää, että pimiä ajan pukuskelee lämpimästi tässä. Olin kerinnyt asettua passiin istumaan. Kuulin, miten joku jyrsii mutkan takana. Lähdin varovasti kahtomaan, arvaten majavan siellä syöntipuuhissa. Majava nousi tullessani yhtä aikaa tuohon rungolle ja lähti pian takaisin. Taisi epäillä jotain. Se palasi kuitenkin vain reijän viereen ja jäi siihen syömään. Ne kuuli äänet, kun ne mäiski taas hännällä tuossa kinoksen alla, missä on jääsulaa. Minulla on aika usein tapana koittaa, kuinka lähelle onnistun hiipimään. Sitä nytkin koitan. Onhan se aina varmempi paikka. Ja siinä on oma viehätyksensä. Ajattelen, että yksi tärkeimpiä ominaisuuksia metästäjälle on onnistua olemaan yllättäjä. Silloin kun siinä onnistuu, on se mahtava tunne. Siihen koirattoman miehen etsivä pyynti perustuu. Hiiviskelin suksella tähän vajaa 20 metrin päähän. Aika pian opin, että majava kuitenkin on aika helppo lähestyttävä, sen huonon näön ja kuulon vuoksi. Hajunkas on oltava huolellinen, sille majava on herkkä ja katoaa joutuu. Siihen majavan pyynnissä lähes poikkeuksetta tilanne raukia, jos johonkin. Kohta majava haki alle 15 metrin päästä uuden ruokaoksan ja palasi reijälle jyrsimään. Maltoin, etten tähän ensimmäisen tilanteeseen heti ammu. Näin on mukavampi, kun ei suotta hättäile. Yleensä se palkitaan ja hyvä varma paikka tulee usein jo pian. Sen varaan luotin tälläkin kertaa. Ponen tähän valmiiksi aamuksi paikan mihin tulla kyttäämään. Ja se majava nousi nyt tulla toisessa paikassa jäällä. Taikka maahan. Siinä se kuikuili. Auringon jo laskettua iltahämärissä siirryin metänsuojiin yöpaikalle. Jospa ne puut riittäisi tuon pimeän ajan yli ja sen verran, että saapi pikkusen nukutuksi. Sehän näytti hyvältä tuolla purolla. Siinähän pari majavaa oli liikenteestä, josta ainakin toinen oli jäällä. Melko pitkään siinä ja käväsin yhdellä koivulla siinä rannallakin mutka.
annoin nyt illalla olla rauhassa ja kahtelin, että kuinka ne rohkeasti siinä syöpi ja kuinka ne antaa hiipiä. Tuohan ei näyttänyt paljon välittävän, vaikka ääniä vähän kuuluu. Kyllä se kuitenkin tuo haju on se pahin homma tässä majavan pyynnissä. Ja vappu lähestyy, niin kärsihän ne simat ja munkit olla matkassa. Tunnelmasta huolimatta raskin pienen hetken torkahtaa. Täällä, missä vuosikymmenen sitten satojen miesten joukko uurasti hakkuutyömailla, osaran aukeilla. Nyt työn tuloksena huminoivien metsien syvässä sylissä öiset kulkijat pitivät elämää. Repolainen siellä haukkuu ja häärää puron varressa. Kohta joutsenpari lentää kailottaen järvelle päin, jossa isompi tokka ajoittain metakoi. Järven ojansuulle yksinäinen telekkäkin, siivet viheltäen. Pari puuta tuossa otin äsken vielä lisää, että ne nipin napin riittää, riippuu miten haluaa. Tässä kapaannussin savupekonia paistelen lämpimikseen. Kello on kohta 2 ja tunnin puolentoista päästä on jo melko valossa. Kun viimein alkoi sarastamaan, hiiviskelin puron varteen kyttäämään. Tulin nyt tänne, mistä illalla lähdin ja odotellaan tässä, tuleeko tapahtuu. Tulin välillä lämmittelemään ja paistamaan makkaraa, kun ei sinne kuulunut eikä näkynyt mitään. Tuli niin kirpakka aamupakkanen tähän, että ei kovin pitkän tarkenen, vaan paikallaan. Joo, siihen jää leiripaikka taakse. Ei tullut majavat tänä aamuna hollille ja pitää jo pois lähteä, mutta katsotaan vieläkö pääsis käymään yhden illan. Se näkyy, tuo ilta on selvästi aktiivisempi niille. Ainakin tässä. Siinä paljonkin olivat illalla liikenteessä ihan jo reilusti vielä valossa aikana. Nyt ei muuta kuin kotia kohti välillä. Samana iltana pääsin tulemaan uudestaan. Tällä kertaa serkku lähti matkaan kyttämään toista syönnöstä. Majava nousi sammoihin aikoihin jäälle syömään. Tuuli pyöritteli kuitenkin hajuja sen verran, että majava näytti olevan varovainen. Ei poistunut reiältä kertaakaan kauemmas. Matka olisi vajaa 20 metriä, mutta tuohon avannon viereen ei sitä passaa ampua. Se pyörähtää kuitenkin vetteen, ja jos ei viimeisillä voimillaan muljaha jään alle, niin huonossa tapauksessa virta imaisee sen. Silloin se on menetetty. Vielä maltan odottaa sitä varmaa paikkaa. Se tulee, jos se annetaan. Niin tuli kevään viimeinen reissu seuraavana iltana. Niilon kanssa koitettiin keritä passiin ennen 9, ennen kuin majavat nousee syömään. Olin juuri kerinyt sukset puottaa, oli majava jo jäällä. Laitoin varovasti patruunan piippuun ja laskeusin seuraamaan.
Ruuasin naarauskokun riuvun kärkeen kaiken varalta, jos menee naarailuksi. Olin tehnyt naaran ihan tarkoituksensa, josta olin kokeneemmilta saanut vinkkiä. Majava jäi aluksi reijän viereen syömään. Tilanne oli aavistuksen jännitteinen. Oli tunne. Tänä iltana se onnistaa. Nyt oli viimeinen ilta tälle keväälle onnistua pyynnissä. Kohta se jo nousi rohkeasti maalle ja tuli reilun 10 metrin koivua syömään. Ootin, että Niilo kerkkiä näkemään ja pidin majavaa koko ajan silmällä. Nämä oli Niilolle ensimmäiset mehtuureissut ja varmasti mieleen painuvat, ajattelin. Monelle tuntematon majava, pyynnin kohteena. Niilo hihti hiljaa taakse viistoon, liuku kerrallaan ja tauko. Majava ei siitä välittänyt, tai ei kuulu. Jes. Ei karkka. 7 metriä avantoa. Olihan makia ja tuli heti. Ei me kerinyt mitään laittaa. Minäpä käyn hakemassa. Se oli niinku ihan unelma sen. Voi etteli makia. Tyytyväisenä mietin mielessäni. Näin se maltti taas palakittiin. Sain oman ensimmäisen majavan riskittömästi karkaamisen kannalta ajatellen. On se valtava roti. Näkyy vielä vähän nykkivit takaa. Ei, kyllä se on se leena. Tipahankohan minä avantois minä tästä suita. On mahdoton roti. Joo. Mihin osuu? Katsotaanpa se vielä. Tuonne on osunut tuohon. Se on tullut tuosta läpi. Näköjään. Se on minusta niinku näin. Tuolta. Joo. Hyvin osuu. On. Luoti oli osunut niin kuin pitikin, syvään ja rankaan. Paino oli 20 kiloa ja rammoja päällä. Aivan mahdoton. Hyvä on. Mulla on hirlikäs. Suolistin ja nylin majavan paikan päällä. Otin reppuun nahan kalloinen häntinen ja lihat nahan sisään.
Niilo jatko kyttäämistä sillä aikaa hämärää vasten. Eipä voi paljon paremmin majavan pyyntikevät loppua. Sinnikkään kulkemisen, minkä arki on antanut myöten, kävin puron tilannetta selvittymässä ja onnea koittamassa. Näin sitten viimeisenä iltana lopulta onnistuin. Taas yksi mahtava kokemus jo lukuisten aikaisempien joukkoon. Kotona leikkelin lihat valmiiksi pakkaseen ja nahan puhistin ja suolasin odottamaan parkitusta. Nahasta kannattaa välittömästi kaapia ylimääräinen liha ja rasva pois mahdollisimman tarkoin. Ja sitten joko kuivataan taanalle tai suolataan kuivaan viileään ja ilmavaan paikkaan odottamaan jatkokäsittelyä. Parkihen nahan myöhemmin pajuparkilla ja muokkaan pehmeämmäksi, eli käsittelyn kotikonsti luonnonmukaisesti. Kallon keitin ja putsasin, tein alustan sille ja asetin trofeeksi. Monihyötyinen elukka majava on. Liha on uskomattoman hyvää, niin kuin hirven lihaa, jopa parempaa. Luotin ulostuloreikä on justiinsa keskellä nahkaa, kun se tuli siitä selkärangasta. Ja muutama reikä tuli aloittelijalle tässäkin käsittelyssä herkkiin paikkoihin. Harmillisia, mutta ei niillä ole kuin ulkonäkö merkitys. Mutta on se mukavan näköinen pehmeä karva jo nyt. Reilun 3 viikon päästä, kovimman tuluvan jo mentyä, lähdin käymään purolla. Hiiviskelin suola puron varteen, minkä tuluvalta pääsi. Liro siinä keinutteli mättäällä. Ei osannut pelätä yöllistä kulkijaa. Ei näkynyt liikettä, mutta jälkiä kyllä. Täällä elämä jatkuu. Mutta nyt on kesä ja onkin aika. Siellähän jo joku tempoo. Pois ei tee mieli. Tämä kaikki rauha ja levollisuus, kesäyön nouseva aurinko, lammen höyryvä lämpö ja rastaan laulu muistuttaa minua siitä rikkaudesta, josta osallisena saa nauttia. Siitä täytyy kiittää.